täytyy sanoa, että tää on hieno hetki. Me löydettiin tuolta meidän arkistoista vanhaa materiaalia tuolta vuodelta 1993. Se oli se vuosi, kun me tehtiin Rennen kanssa hienoa radio-ohjelmaa tämmöisessä Paise-nimisessä paikallisradiossa. Paise oli hieno kanava, siis Paise C:llä. Ei ehkä mikään kovin pitkäikäinen, mutta joka tapauksessa uraa uurtava kanava. Vuonna 1993 se oli villiä aikaa meille. Se kuuluu tästä kyseisestä ääninauhastakin, joka kohta pistetään kasettipesään. Tää oli just sitä aikaa vuonna 1993, muistan, kun me käytiin älyttömästi reiveissä. Meillä oli niinku älytön meininki päällä. Täytyy sanoa, että mulla on aika paljon rauhoituttu näistä ajoista. Joo, meille tulee välillä paljon palautetta, että aamupojat, te olette ihan jees, mutta teillä on niin hirveä vauhti päällä, niin voin sanoa, että te ette ole vauhtia kuullutkaan ennen kuin te kuulette Ansi ja Rennen, eli Ansbe ja Röllen niin Paise FM-showta. Kyllä, tää oli vuonna 1993. Radio Paise. Show, sä kuuntelet Radio Paista 5700 megahertsiä! Se on Paise siellä, meillä on DJ Ansbe ja MC Rölli Paisa! Paras edustaja siitä, kuka nähnyt mikä meininki, Meillä on ihan älytön meininki päällä, mennään puolilinjoille, kuka siellä? Joo hei, täällä on Perra naapurista. Voitteko pitää vähän pienempää ääntä? Mä en kuule edes telkkara. Ei midis! Ja mennään viikon kuuntelijas kabaa ja me heittää vuoden 93 Kiksu, Karva, Chiku, Mikku, Mirtsu, Pirtsu. Missä on Kiksu, Karva, Pirkku? Ja puhelin soi, kuka siellä? Hei, tässä on Perra, moi. Olkaa nyt hiljaa jo. Ei midis! Sillä Perra sun lähtee Parkinos, Karva, Liivit, Valot, Eikut, Radio, Paise, Virkma, Kuulekin, kirjassa Paise, Säädö, Radio Paise. Joo, kyllä me aika paljon ollaan rauhoituttu, mutta ylpeä, mä en muistanutkaan, että me lanseerattiin vuonna 1993 toi ei midis. Ei midis, sehän on sitten myöhemmin täällä pääkaupunkiseudulla hyvinkin paljon hoettu, mutta me oltiin tässä keillä. Tosi täytyy sanoa, että ei ihme, tai siis ei midis, en mä muista esimerkiksi tosta lähetystä yhtään mitään. Mäkään muista, se oli niin hirveän hurmosta, mutta hei, onko me juotu silloin niin paljon kahvia, vai mistä se johtuu? En tiedä, mutta hei, meillä on lisääkin näitä äänitteitä, voitaisiin tässä ehkä, katsotaan viikon päästä, jos tällä viikolla vielä otetaan uusia. Kyllä, C-kasetteja löytyy valtavan laatikollinen, siellä on kaikki meidän Paise, siis Paise FM-lähetykset, että ehkä näitä arkistojen helmiä kuulla vielä lisää.